näissä karhuilla. Ei tämä ole mikään hyvä jälki. Joo. Joo.
Naan. Hengittää. Koira on vaan vieressä. No niin. Helve! Hyvä poika! Oota vielä. Hyvä konna. On se vittu konna. Kuunnelkaa. Uhi. Tuo on tärkeä tuo ääni. Niin, nyt annat tälle pikkuisen. Karhulle annetaan pikkuisen. Noin. Sitten annetaan tuosta metälle semmonen pikku ryykki tuonne. Noin, hyvä. Sitten ottaa kaapeen. No, sitten lähtee koiramiehelle. Sitten on Janne, missä Janne? Onko se paikalla? Ei ne ollut